Ja vain! Ultima tulee 7:ssä taas ollaan nyt. Katso, Ultima tulee 7. Tässä on semmonen kokoontumispaikka meillä voisi olla kans, kun tässä on nyt valmiit asumukset. Voisimme tähän turvautua Oulakeijon kanssa. Niin kun tässä on kafe, tosin se on suljettu. Lukko on ovessa. Siinä voisimme olla sitten, käy kahvilla ja tuossa muutama jutus tuppaa. Tuolla on tommonen pieni yksiö. Mut se vain on niin pieni, että se ei pysy pystyssä kuin tuulella. Ei kun siis tyynellä. Tuuli on vienyt sen tuonne. Mutta tämmönen on tämä Ultima tulee kokoontumispaikka seuraavan kerran. Voimme sen päättää nyt tässä nyt näin. Tuossa muistomerkikin sen takia, että se on tässä seuraavan kerran. Ultima tulee 8 tai 8,5 tai jotain sinne päin. Ei se ole niin väliä mikä se on aina. Pääasiat on menossa jonnekin ja tulossa, niin kuin miehen.